Saatko sä hommattua sen vapen? Joo, sain. Tässä se on. Tuplavee! Miltä se maistuu? Joo, ota sekin. No, okei. Hei tyypit, ettekö te tajuu, että te tuhoatte teidän keuhkot? Mitä sä tuut puuttumaan toisten juttuihin? Pidä huoli vaan omista jutuista. No sentään mulla on 10 vuoden päästä terveet keuhkot. No niin, lähde menee jo! Mikä sulle tuli? Mutta niin, lähde vaan menee. Tätä mä justiin sitten tarkoitin. Tää on vaan ihan perusyskä. Mitäs täällä oikein tapahtuu? Ope, näillä on vapet. Ei! No tänne se vape ja sassiin. No tässä ope. No niin, tämä lähtee kyllä takaverikkoon. Käyttöön. Änky, miksi sä teit noin? Te kiitätte mua vielä. Joo, niin varmaan. Okei, tästä lähtien asiat tulee vähän muuttumaan. Todellakin. Mitä te aiotte tehdä?